Okei, cool, bye. Täällä ei kauheasti voi muuta tehdä, kun joko bilettää tai sit rauhoittuu. Et niinku, tällä kertaa rauhoitutaan. Pari edelliskertaa biletettiin, tällä kertaa rauhoitutaan. Mitä silloin tehtiin? Ei sitä pysty missään Ylellä julkistamaan kumminkaan. Mutta tiedätkö mitä tästä maasta muuten, mitä täällä tapahtuu? Tai? No mä tiedän sen verran, että esimerkiksi että ranta, niin tämähän on ihan mafia omistava ranta. Okei. Ootko sä tutustunut ikinä yhteenkään bulgaarialaisiin? Edelliskerralla joo. Kuka se oli? Muistatko Se oli yksi naikkonen. Ei siitä sen enempää. Rakkaus tavallaan. Ei, siis se tapahtus niinku smoothisti ehkä jonkun ei niin virallisten ja tällaisten niinku mukavien tapausten kautta sillä niinku maksullinen nainen. Et mä tutustuin häneen siis maksullisen naisen kautta tutustuin häneen ja sit hengailin. Sen jälkeen Pretty Woman. Niin, vähän niinku Pretty Woman, niin. Okei. Kiitoksia. Hyvää lomajatkoa. Samoin. Moikka. Löytyy ainakin yksi, joka on tutustunut jollain tavalla paikalliseen. Jos siinä nyt on vähän rahaa ollut mukana kuvioissa, niin miten se haittaa, mutta ainakin jonkinlainen kontakti, jonkinlainen yhteys on löytynyt, nimittäin sukupuoliyhteys.